Moikka! Mä Maybellinin tää tosi suosittu kaikille sille, miksi oli kallista. Se olikin sähkön siirto. Moi! Siitä on 4 vuotta, kun mä oon viimeksi tehnyt YouTube-videon. Mä en todellakaan lopettanut somen tekemistä. Mä oon tehnyt koko tämän ajan ja kasvattanut tosi isosti mun TikTok-tiliin, mun Instagramiin ja itse asiassa kehittynyt tosi paljon. Mut YouTube oli se, millä mä aloitin, kun mä olin vissiin 13-vuotias. Ja mä tein videoita monta vuotta, vaikka ne ei välttämättä saanut näyttökertoja. Tai sit jos vaikka saikin tosi paljon, jos jotkut ehkä muistatte mun mopokorttivideon, mun storytime-videon, tai esimerkiksi mun 10 minuutissa spagaativideot. 4 vuotta on mennyt. Mä oon nykyään aikuinen, ainakin virallisesti. Mä oon siis 21-vuotias. Lähemmäs 8000 ihmistä vielä tilannut mua, mutta mä en oikeasti tiedä, onko mikään niistä tileistä enää sille olemassa tai muistaako mä kukaan. Mutta mä ajattelin, että kokeillaan, koska mulla olisi aika paljon kerrottavaa, mitä on tapahtunut näiden vuosien aikana. Ensimmäisenä mä silloin kävin matkailualaa, jonka mä valmistuin, joka siis puhtaasti oli paras koulu, minkä mä oon ikinä käynyt. Jos mä voisin sinne palata, mä palaisin. Ja mielelläni haluaisin kertoa sit joskus lisää, jos sitä joku ikin harkitsee. Sitten sen jälkeen mä lähdin töihin. Mä oon tehnyt tosi erilaisia töitä. Mä täytin 18 V. Ja sitten mulla alkoi menee vähän huonommin, niin mä aloin juomaan alkoholia eka kertaa elämässä. Ja mä biletin tosi paljon, mikä... No mä olin 18 V. Sitten mä erosin mun parisuhteesta. Olin silleen, että okei, no niin, mua petettiin, mitä mä lähden tekemään. Niin mä pakkasin kaikki mun kimpsut ja kampsut ja mä lähdin Kreikkaan. Eli mä muutin matkaoppaaksi. Ihan siis mä en kertonut kellekään. Mä ilmoitin mun vanhemmille muutama viikko ennen, että mä lähden. Ja niin mä lähdin. Ja se oli elämäni upein vuosi, tai siis puoli vuotta, mitä mä siellä olin. Mä en voi kuvitella, miten se aika on mennyt. Oikeasti, miten siitä on jo pari vuotta, kun mä asuin siellä. Se muotoili mut oikeasti ihmisenä ihan kokonaan uusiksi. Ja mä sain niin paljon rikkaita muistoja, että mä oon niistä ylikiitollinen. Ja niin siitä haluankin tehdä videon matkaoppaana olemisesta, sinne hakemisesta, ulkomailla asumisesta, kaikesta siitä haluan tehdä, koska ne toimi TikTokissakin tosi hyvin, huomasin, että ihmisillä kiinnosti. Sitten mä tulin takaisin Suomeen. Mä olin baarimikkona töissä myös ennen Kreikkaa, Kreikan jälkeen. Ja sitten mä olin lumihotellissa töissä, mikä oli tosi kivaa, tykkäsin paljon. Ja mä olin myös opiskelemaan ammattikorkeassa restonomiksi, mutta se ei missään vaiheessa mulla lähtenyt. Et heti siinä alussa mulla muutama sukulainen menehtyi ja mä jäin heti niinku roikkuu ja mulla tietokone hajosi ja kaikki. Niin nyt sitten 1,5 vuoden jälkeen mä just itse asiassa kuukausi sitten lopetin sen koulun. Nimittäin vaikka mä kuin yritin siitä lähetellä viestejä opoille ja muille, että mä tarvisin niinku nyt tukea opiskeluissa, niin mä en sitä saanut, mitä mä olisin tarvinnut, niin mä sitten keskeytin sen. Hain uudestaan ulkomaille töihin, että lähden Roodokselle, mutta rakastuin ja lensin takaisin Suomeen. Nyt on ollut taas parisuhteessa yli vuoden ja oon siis ihan niin erittäin tyytyväinen. Oho, tää niinku taittuu tää mun kamera. On siis... Anteeksi. Olin selittämässä ennen kuin tää koko homma kaatui, että mulla nykyään ehkä on vähän enemmän panostetumpi some. Mulla ei ole enää järkkäriä, millä mä ennen kuvasin mun videoita, että mulla on vaan mun iPhone, mutta ehkä jos tää tästä lähtee, mä hommaan kameran. Mut mulla on kuvausvaloa, mulla löytyy mikkiä ja taas muutaman vuoden kokemus enemmän. Mä oon alkanut tosi paljon enemmän tekemään yhteistyötä ja mä oon alkanut myös tuottaa sisältöä niin kuin asiakkaille, eli niin kuin muille ihmisille tai muille yrityksille. Haluaisin alkaa tekemään somesta sit niin kuin päätyötä, mutta tällä hetkellä mä oon laivalla töissä. Mä teen siellä ekstraajana töitä, että mä teen aina välillä. On vaikka 6 päivää laivalla ja 6 päivää niin kuin maissa. Ja siitäkin mä haluan tehdä videon teille. Nimittäin se on supersiistiä hommaa, tykkään siitä. Nykyään sitten, mähän muutin Rovaniemeltä Helsinkiin, kun olin sanonut, että en ikinä elämässäni muuttaisi niin kuin minnekään Helsinkiin. Niin tänne mä muutin ja mä oon enemmän onnellinen kuin mä oon siis ikinä ollut. Mä oon niin kuin aikuistunut ja kasvanut sellaiseksi ihmiseksi, mistä mä vaan pystyn unelmoida, että mä haluaisin olla. Mä oon ihan rakastunut kokkaamiseen. Mä oon alkanut enemmän niin kuin huolehtia itsestäni, että alkanut käymään salilla. Mä laitan kynsiä, mä oon käynyt laittaa mun kulmakarvat ja kaikkia. Mä käyn ripsihuollossa ja tosi semmosia asioita, mitä mä vaan niin kuin unelmoin silloin, kun tein YouTube-videoita, että joskus voin olla semmonen aikuinen ja tehdä näitä asioita. Mä oon siis ollut 16-17-vuotias, kun mä lopetin videoiden tekemisen. Ja tässä on ollut hurja matka, mutta ois yllättävän siistiä ja hauskaa ehkä rupea tekemään tätä. Mä vähän luulin, että YouTube olisi silleen, että kattooks tätä vielä jengi, mut kuulemma kattoo, niin musta olisi ihanaa päästä ehkä tekemään tätä taas. Mä en halua ottaa mitään paineita.
Mut sillä mulla olisi paljon kaikkia kivoja ideoita. Ja suuresta kyselystä valitettavasti mun kaikki vanhat videot on yksityisiä ja ne pysyy yksityisenä. Mä nykyään ajattelen sillä, että koska mä oon niissä joissakin videoissa siis todella nuori, että mä en halua, että mä en halua, että noin nuori tyttö on somessa, niin en halua pitää niitä mitenkään. Ja mä oon sen verran kasvanut ihmisenä niistä, mitä ne oli, että mä en halua, että kukaan tänä päivänä kattoisi niitä ja olisi sillä, että ai tää on Maria. Ei, tää on Maria. Mä oon tosi aktiivisesti muuten somessa ja mä itse asiassa teen Simerokin, se Rovaniemen festarit, niittenkin TikTokia sinne, eli menkää katsoa, siellä on mun mielestä tosi hyvää sisältöä. Tää on itse ainakin tyytyväinen. Ja mä oon omassa TikTokissa tosi aktiivinen, mä postaan ihan niinku melkein päivittäin. Instagramissa siis mä postailen storyin ihan joka päivä, siellä näkee niinku reaaliajasta mun elämää. Ja tykkään hirveästi postaillakin storeja ja muita postauksia. Mä sanoisin, että mun elämä poikkeaa siitä normista, mikä on se niinku yhteiskunnan laatikko. Et esimerkiksi mä en käy niinku normaalissa päivätyössä, eikä mun kumppanikaan käy, me reissataan tosi paljon. Mä sanoisin, että mulla olisi silleen, mä pystyisin tehdä sisältöä, mikä voisi vähän poiketa siitä normista. Vaikka toisaalta sitäkin on ihanan tuttua ja turvallista katsoa, kun joku käy siinä normityössä ja on normiarkea. Nykyään siis mä en voisi olla varmaan erilaisempi kuin se tyttö, joka teki näitä ennen. Tai no siis silloin, siis mä en tiedä, tää niinku jännittää mua tavallaan, koska mä kuvaan kameralla sillä, että mä en pysty nähdä itteeni. Ja mä oon niin tottunut tekemään TikTokkeja, mutta YouTube-videot on nyt jäänyt. Mut hei, mä laitan tohon näytölle kaikki mun muut somen tilit, jos haluatte käydä katsomassa niitä. Jos siinä on yksikään ihminen oikeasti enää siellä näytön takana teistä lähemmäs 8000 tilaajasta, niin iso sydän teille. Ihanaa, että olette ollut mukana mun matkassa. Ja saa laittaa kommentteihin, jos teillä olisi jotain videotoiveita tai haluaisitteko te nähdä taas mun elämää. Hei, kiitos paljon oikeasti, että katsoitte mun videon. Mä toivotan sulle ihanaa päivää ja toivottavasti nähdään ensi videon parissa. Moi moi!